No niin. Lähti kala. Ollaan paatti haettiin tuolta helvetin kaislikosta äsken. Tuolta noin. Keskeltä kaislikko oli myrsky vienyt sen sinne. No mitä Reeska siihen sanoo? Tästä ei vittu. Koffi on vielä tossa. Pitäisikö korkata jos koffi? Täh? Ettei se totuus unohdu. No, jos yhden vielä ottais tänne. Niin. Mikä vittu, onks sun kännykässä zoomi? 5/5. Mikä? Onks sun kännykäs niinku zoomi? Ei tää on lähinnä normikamera, ei tää mikään zoomi. On tästä zoomikin, normit zoomi. Mä luulin, että sä puhelimella kuvaat. Mun puhelin tää on sekä että. Mikä helvetin laite sun nyt on? Mä oon nähnykään tota. K-zoomi. Samsung. Galaxy. Onks toi jotain ihan uusin tuutta? No on tää vissiin puoli vuotta ollut myynyt. Niin sanotus perinteinen mokkula. Painaa kiloja silleen. Vittu, tääl kastuu kengät kohta saatana. Tekniikka ei pysy sun jutuis enää mukana. No ei pysy kyllä itekään. Niin kuin just sanoit vissiin. Mitä ne kellot on vittu? Mitä ajuu? Mä en kello paljon mitään. Olisiko kaksi? Mä oon arvele. Kolme korkeintaan. 14.42.